Hyvää huomenta, rakas. Hyvää huomenta. Eikö siis... Hyvää huomenta. Vittu, meillä on liikaa näitä kakaroita. Mene sinä herättämään ne, niin minä menen suihkuun. Hei vittu, kyllä käyt siellä kohdassa. Nyt vittu herätte. Saatana. Tulkaapas sieltä. Jaa. Missä iskä on? No se jätti teidät, kun en kukaan teitä halua. No niin, tulkaa syömään sit, saatana. Kuka tuo kamistus on? Eikö se ollut siinä? Oho, mulla oli vältteet päällä. No, ei se haittaa. Voi rakas, minkälainen se sui? Hei, miksi sinun vaatteesi nyt on märkeä? No, minä menin vahingossa vaatteet päällä sun. Oh my god. Vittu, mistä sä sitä laatanut vapaa tuolla? Vittu, mä oon niin tiny and petite, niin en mä yllä siihen. Hei, ottaisitko minun papeni? No, voi kyllä. Ole hyvä. Voitteko hiljempaa, koska täällä yritetään nukkua? No ei vitussa, ei niin. On kyllä hyvä. Minä kyllä tykkään vähän tästä vodkan potkusta. Minä kyllä käyn tän suihkussa. Saatana. Hyvää vettä. Onpas tämä hyvää? Minä juon vettä. Siinä ei ollut vettä. Olihan. No ei kyllä ollut. Mä näin, kun isosisko pissasi siihen. Mitä? Mulla on loppu viini. Ja viina. Ja viski. Ja vodkat. Ja kossu. No voi. Sä voit juoda tosta läpinäkyvästä pullosta. No en mä niin tyhmä oo. Sehän on pissaa. En mä niin tyhmä oo. Nyt mennään Kainon keskustaan. No niin, lapset ja vaimot eikö siis lapset ja vaimo ei ole kotona. He lähtivät. Voit tulla tänne. Yes. Avaa se saatana ovi. Eiku, avaa se saatana ovi. No hei. Tule sisään. No niin, kultu. Pupunen. Niin. Niin. Minun kyllä pitää käydä paskalla. Se on yläkerrossa. No minä en kyllä käy pessanpöntössä. Ei kai haittaa jos. Oh. Mitä sinä teet? En mitään. Mä kerron tänne. Down. Mitä vaan joo? Voittu. Kauheat paskaa täällä. Isosisko, oletko sinä kunnossa? Olen minä. Nyt se sinun ääni muuttuu. Minä tiedän.
tasahinta. Minä rakastan sinua. Selitin sinua. Ei, tää on minun vaimoni. Tämä ei ole siltä sitä, miltä näyttää. 3 kimppa. Se oli vain poimiainen. Mä en söikin. Mulla oli vain. Jos sulla olisi vaimo, minua ei haittaisi, koska voitaisin silti pussailla.